Mekin asuttiin Etelä-Suomessa. Olihan siellä kiva ja kiire. Työmatkaa meni tunti suuntaansa. Lapsia tuli, huoneet kävi ahtaiksi. Onneksi hoksattiin, että elää voi toisinkin. Kolmiohinalla saatiin tupla neljäs. Työpaikat, ne järjestyi helposti. Ja harrastukset lapsille. Stadiakin näkee. Lennetään sitä yli suoraan kohteeseen. Mikäs täällä ollessa? Meitä on kohta 200 000. Elämä pelaa Oulussa. Oulun merelliset uudiskohteet rakentaa. NCC. YIT. Ja SRV. Elämä pelaa Oulussa. Oulun keskustan uudiskohteet rakentaa. Skanska. Hartela. Peab. Ja Lemminkäinen. Elämä pelaa Oulussa. Tiesitkö, että Oulun osuuspankki on ihan aidosti tämän alueen pankki? Sen omistajia olemme me, asiakkaat. Elämä pelaa Oulussa.